Hyvää päivää. Tämä tässä takana on yksi mun salaisista järvistä ja mä oon täällä vähän päiväpatikalla. Mä ajattelin kerätä pikkusen metsän antimia, nimittäin sieniä, joita on nyt helposti ja paljon löydettävissä. Ja sitten kun sienet on löydetty ja kerätty, niin laitetaan risukeittimeen pienet tikkutulet ja tehdään sienirisotto niistä sienistä. Mä en ole semmoista itse asiassa koskaan tehnyt, mutta kerta se on ensimmäinenkin ja vähän semmoinen joku sovellettu versio siitä varmaan nytkin tulee, niin kuin monesti tämmöiset retkiruuat tuppaa olemaan. Ja joo, mukava olla ulkona. Mä oon ollut viikon kipeä, en tiedä mitä sairastin, mutta joku vakava miesflunssa se joka tapauksessa oli. Ja nyt alkaa olla suhteellisen normaali olo sillä lailla, että ei tule tuskan hiki kävellessä ja näin. Niin piti lähteä vähän ulos, mutta vähän tämmöisellä kevyellä retkellä vielä näin alkuun. Tervetuloa mukaan reissuun. Tämä salainen järvi on siitä vähän erikoinen paikka, että vaikka tämä on niin tavallinen pieni metsäjärvi muuten, niin tässä on tosi kirkas vesi. Ja mä oletankin, että se johtuu siitä, että tämä vesi tässä järvessä on suurimmaksi osaksi pohjavettä, kun tänne ei tule mitään semmoisia niin kuin isosti juoksevia laskuojia tai mitään, että tämä vesi niin kuin täytyy mun ymmärtääkseni tulla niin kuin pohjavedestä sitten lähinnä tähän. Ja on kyllä jännä paikka. Tämä on vaan niin kuin pieni metsäjärvi, ei sinällään mitään ihmeellistä, mutta kun katsoo tuota vettä, niin huomaa sen eron kyllä niin kuin muihin niin kuin lähialueen niin kuin mustavetisiin järviin. Että tämä on vain yksi tämmöinen paikka, mihin mä oon tullut kartan perusteella joskus niin kuin samoilemaan ja tutkimaan paikkoja. Ja tästä on jäänyt itselle sitten semmoinen vähän niin kuin merkityksellisempi paikka. Nyt tietysti päivänvalo peilaa tuosta veden pinnasta, eikä niin kuin näe tonne oikein mitään, mutta pimeässä se on tosi vinkeä niin kuin osoitella taskulampulla tonne veteen ja näkee kuinka kirkasta se vesi on. Suuressa osassa Suomeahan vedet on kirkkaita eikä siinä ole mitään ihmeellistä, mutta täällä se ei todellakaan ole mikään itsestäänselvyys. Näis keräämään niitä sieniä. Suppilovahveroita on tosi paljon nyt. Sienethän tunnistetaan aina niin kuin 100% varmuudella, että mikään muu ei niin kuin käy. Että Suomessa vaikka on kauhean niin kuin kesy luonto monella tapaa, eikä mitään semmoisia niin kuin aidosti vaarallisia juttuja ole paljoakaan, mutta sienistä kyllä löytyy semmoisia, että jos yhdenkin syöt, niin ne on ihmiselle niin myrkyllisiä, että tosi huono homma, joku suippumyrkkyseitikki, semmoinen harmittoman näköinen ruskea sieni, mutta ihmiselle todella myrkyllinen. Ja mä oon lähestynyt tätä sieniasiaa sillä, että mä oon opetellut niinku 6 sientä täydellisesti ja sitten muihin mä en kauheasti ota kantaa, eli mä kerään 6 sientä ja jätän muut. Mulla saattaa olla eräopaskurssilta niinku sit tietysti muistikuvia tentistä tai niinku lajitunnistusharjoituksista, että joo, tää on joku hapero, tää on joku rousku, mutta mä en muista tarkasti, niin sit mä vaan jätän ne keräämättä. Ja suppilovahvero, mitä tässä nyt on, niin se on yksi näistä mun 100% sienistä. Suppilovahverot kasvaa tämmöisissä ryppäissä just useasti ja se on tommonen vähän niinku kulahtaneen nahan värinen, tommonen vaaleahkon ruskea sieni ja siinä on pari selkeää tuntomerkkiä. Toinen on tietysti toi suppilon muoto ja sitten tämmönen tumman keltainen jalka. Ne molemmat pitää niinku löytyä ja sitten täällä on tämmönen niinku haitarimainen kuvio täällä niinku lakin alla.
kuluneen ruskea väri, suppilo keskellä aina, tumman keltainen jalka aina, vaalea tämän näköinen alapuoli. Bingo! Mulla on vähän kuivia kalikoita mukana helpottamassa elämää. Tämmönen loka-marraskuun märkä metsä on vähän hankala tulenteon kannalta, jos ei just satu sitä tervasta löytymään. Ja mulla ei ole mitään semmoista isomman puun keruulupaa niin kuin tälle alueelle. Mä kiehautin litran vettä ja otin siitä nyt kahvimukilliseen veden ja sitten keitän desin riisiä tämmöisessä kasvisfondiliemessä.
Samalla kun riisi tuossa kiehuu, niin mä pilkon pannulle noi kerätyt sienet, yhden sipulin ja yhden chilin. Tää on valitettavasti nyt vaan mieto-chili, kun lähikaupassa ei ollut tujumpia. Mä nykyään kyllä ihan tykkään tulisesta ruuasta. Oikeastihan risotto tehdään ilmeisesti niin kuin pelkästään keittämällä suoraan kattilaan, mutta mä nyt haluan paistaa noita sieniä tässä erikseen ja näin, niin tää on taas tämmönen vähän niin kuin sovellettu resepti, eikä se mitään, sehän on vaan hauskaa niin kuin kokeilla. Tai niin kuin tehdä sillä oman järjen mukaan, että ei tässä nyt mitään niin kuin Michelin tähtiä varmaan olla niin kuin ansaitsemassa tai saamassa muutenkaan. Mä paistelin sienistä nesteen pois ja muutenkin noita aineksia tuossa pannulla jonkun aikaa. Ja nyt lisätään toi riisi sen nesteen kanssa tohon ja sitten keitetään se niinku kokoon. Eli siitä se ylimääräinen neste pois, niin ne maut imeytyy sitten siihen ruokaan toivottavasti. Ei ole paljon enää nestettä jäljellä, niin lisätään loppusilaukset, eli parmesaania ja mustapippuria. Tässä on vähän nyt margariinia, kun mulla oli samassa rasiassa margariinin kanssa tää juusto. Nämä onkin viimeiset ainekset sitten tähän. Se on totuuden hetki. Tää on vähän aikaa nyt jäähtynyt tossa. Sitten maistetaan. Oi että. Kyllä on hyvää. Eikä ole mitään lihaa tässä. Onhan siinä se juusto tietysti, ettei tämä nyt mikään niin kuin vegaani ruoka ole, mutta ei ole semmoista niin kuin isompaa määrää mitään niin kuin lihaa tässä. Maistuu kyllä todella hyvältä. Kello ei ole 7 vielä ja alkaa olla pimeä. Tähän pimeyteen saakin ruveta totuttelemaan sitten oikein niin kuin urakalla tässä. Mutta eihän se kevät ja kesä tuntuisi samalta, ellei olisi sitä talven pimeyttä, että niin se vaan menee. Mä poistun nyt tonne metsän pimeyteen tästä. Kiitoksia seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Moikka!